Se on vähän sumussa toi vuori. Väistääks sä hiukan, niin otetaan. Joo. Aina kovin tuossa, hieno. Ei. Kohdalle. No ei tässä mikään semmonen kiire. Ei. Ei ne tota lähde sinaamaan. Ei se näyttää vaan tuolta edemmän tuolta. Ei kyllä se löi ihan. Sehän löi, kato tuolla noin näkyy. Menee 3 metriä tuolla noin roiskee. Mä kuvaan sitä koko ajan. Etäs näe edes ihmisiä. Niin, kunnes se tulee, että se iso.